Laita tykkäys tälle videolle ja tilaa mun kanava seuraavan 10 sekunnin kuluessa, jos et sä halua, että tämmönen hämähäkki tulee koskaan sun huoneeseen. Älä ota riskiä, vaan tilaa kanava ja tykkää videosta. Noni, eli morvaa kaikille, se on Höke täällä. Tervetuloa uuden Höke vastaan Herobreen jakson pariin tähän videon alkuun nopeasti. Jos te olette uusi mun kanavalla, niin tilatkaa mun kanava viimeistään nytten. Ja laittakaa myös ilmoitukset päälle klikkaamalla kelloa. Se auttaisi mua todella paljon ja varmistaa sen, että te ette missä yhtäkään video mun kanavalla tulevaisuudessa. Ja tosiaan, olitte te sitten uusi tai vanhoja tilaajia, niin laittakaa viimeistään nytten tykkäys tällä videolle. Jos tää video saa 3000 tykkäystä täyteen, niin huomenna tulee uusi osa tähän Höke vastaan Herobreen sarjaan. Ja tosiaan, kattokaa ihmeessä tää video ihan loppuun asti, koska tää video loppaa kohti. Mä tuun näyttämään teille, mitä tapahtuu, kun heittää pyhää vettä Herobreenin päälle. Se on oikeesti aika riskialtista ja aika vaarallista puuhaa, eli kattokaa tää video ihan loppuun asti. Mut hei tosiaan, mä vaihoin ton kellon paikkaa tänne, ja nyt näin on tosiaan jonkinlainen kyläkokous täällä menossa. Kirjastonhoitaja ja kulkukauppias. Kulkukauppias tarjoaa meille smaragdeista kialoja, limapalloa, kärpäsieniä, kurpitsaa, punajuuren siemeniä ja potsolia. Voin kyllä sanoa, että noilla sun tarjouksilla ei kovin montaa vaihtokauppaa ehkä tuu. Että noi on niinku aika huonoja tarjouksia. Että niinku kannattais vähän parantaa. Vähän noista parantamisen varaa noissa sun tarjouksissa, mutta aina voi yrittää. Yrittänyt tää laitetaan vai mitä se nyt sanotaankaan. Mut hei tosiaan, tässä videossa voitais käydä Netherissä. Netherissä tsekkailmisen mitä siellä löytyy. Ja tosiaan meillä jäi vähän viime videossa kesken toi Netherin tai ton Nether-linnotuksen tutkiminen. Tosiaan voitais tosiaan tässä videossa käydä tutkia sitä Nether-linnotusta vähän paremmin ja tarkemmin ja tsekkaa mitä kaikkea sieltä löytyy. Meillä on tosiaan tällä hetkellä 3 kissaa täällä meidän talossa. Täällä on tosiaan 2 tämmöstä ruskeata kissaa, 1 tämmönen vaaleampi kissa. Ja tähän väliin mä tarvin teidän apua. Mitkä näitten 3 kissan nimet pitäisi olla? Laittakaa kommentti tonne alas. Heti kun mä löydän 3 nimilappua, niin mä tuun nimenomaan nää kissat teidän ehdotusten mukaan. Elikkä käykää laittaa kommentteihin teidän mielestä paras ehdotus. Ja muistakaa myös käydä laittamassa tykkää semmoiselle ehdotukselle, mikä on teidän mielestä hyvä. Tosiaan soihtuja pitää olla mukana, että nähdään eteenpäin siellä pimeessä ja erittäin pelottavassa Netherissä tai Hornassa suomeksi sanottuna. Tosiaan ottakaa kommentti ihmeessä tähän väliin. Pelaatteko te Minecraftia suomeksi vai englanniksi vai jollain muulla kielellä? Mutta tosiaan mä voisin tehdä siis teille listavideo, missä mä käyn läpi 5 tai 10 hauskinta Minecraftin kieltä, koska tässä pelissä on myös muita kieliä kuin niinku normaaleja kieliä, kuten suomi, venäjä, ruotsi, englanti, kaikki tämmöiset. Tässä pelissä on myös semmosia hauskoja ja vähän niinku vitsillä tehtyjä kieliä. Mä voisin ne kielet näyttää teille vaikka videolla. Eli laittakaa ihmeessä kommentti tähän videoon, jos te haluatte nähdä semmoisen videon tai jos semmoinen video kiinnostaisi teitä. Voitte myös ehdottaa totta kai myös erilaisia listavideoaiheita, jos te haluatte jotain tiettyä aihetta nähdä mun kanavalla. Totta kai mulla on myös todella iso lista omia videoideoita, tosiaan mulla ei ole videoita loppumassa vielä pitkään aikaan. Mulla tosiaan tulee joka päivä lisää videoita ja videoideoita ja semmosia, joten mun videoita tai mun videoideat niinku ne ei ole läheskään loppumassa vielä. Siitä ei kannata niinku ottaa stressiä turhaa. Se on jotenkin mun mielestä hauska ja vähän ehkä tyhmä kommentti, että joku sanoo, että niinku, onks videoideat loppumassa, koska jos sulla tulee video, niin sehän on periaatteessa videoidea. Elikkä se, että sä teet videon, niin se meinaa, että sulla on videoideoita, joten oli se video sit ihan mikä tahansa, niin aina kun sä vaan teet videon, niin sulla on videoideoita. Elikkä toi videoideat lopussa kommentti tai argumentti on mun mielestä niinku, siinä ei oikeastaan mitään järkeä niinku sinänsä, että niinku joku tekee jonkun tietynlaisen videon ja joku sanoo siihen, että onko sulla videoideat loppumassa, koska mun mielestä siinä on niinku mitään järkeä, että niinku erilaisia videoita saa tehdä ja kannattaakin tehdä, mutta niin kauan kun vaan videoita tekee, niin se on merkki siitä, että videoideat ei todellakaan ole loppumassa. Se meinaa, että videoideat on loppumassa, jos ei videoita tee. Se ei meinaa, että videoideat on loppumassa, jos tekee videoita, olen sitten minkälaisia videoita tahansa. Et siinä on pieni tietopelejä kaikille teille, että ei kannata turhaan käyttää sitä, että onko videoideat loppumassa korttia, koska se ei niinku, se ei merkkaa mitään, eikä se myöskään ole oikea tapa käyttää sitä. Täällä on Viterskeleton, Skeleton ja Blaze meitä vastassa. Täällä on aika yllättävän vähän luuttia täällä. Mä oon ottanut kai tasan 2 arkkuu täältä koko linnoituksesta. Tää on aika niinkun, täällä on aika huonosti luuttia mun mielestä. Yleensä näissä linnoituksissa on vähintään kuin 3, 4, jopa 5 arkkua. Mut täällä ei niinku oikeastaan oo hirveästi luuttia, se on vähän harmi. Vielä mä en tuota Herobreenia nähnyt täällä näitä ollenkaan tänään, joten me ollaan ihan fine tällä hetkellä, mutta ei, se on se vitsi maagi, se voi heittää meidät alas täältä. Ei, vitsi. Siinä paha, missä mainitaan. Heti kun mä sanoin, että mä niinku en oo nähnyt Herobreenia pitkä aikaa, niin se tulee sieltä suoraan. Voi vitsi, missä mä oikein oon? Se teleporttaisi mut johonkin ihan eri paikkaa. Vitsi Herobreen, kuole. Ei. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Mikä noista se oikee Herobreen? Ai, mä oon jossain jumissa. Ei vitsi, toi on niin ärsyttävä toi Herobreen ihan oikeesti. Nyt pitää kyllä mennä hakemaan äkkiä tavarat. Onneksi tää on normaali survivali, niin ei se haittaa niin paljon, mutta oikeesti siis toi Herobreen maagi on niin OP. Mä en tiedä, mitä mä voin vangita ton oikein. Oikeesti, mä en oikeesti tiedä, miten toi voi vangita toi Herobreen maagin, koska siis se pystyy vaan monista itsensä tulla blokeista läpi teleporttaamaan ja tohon nyt
tuli tommonen punakivisoihtu. Mä en niinku tiedä, mitä se herra oikein tekee täällä. Se tekee jotain todella outoa täällä ja todella niinku omituista. Mä en oikeesti tiedä, mut siellä on se vitsi herra vieläkin varmaan. Eiku ei ookaan, mihin se katos täältä? No, ok. Mut me meni tosi paljon levelejä hukkaa, toi on kyllä tosi ärsyttävää. Vitsi, me meni niin paljon levelejä hukkaa tossa. No ei voi mitään, kumminkin saatiin tavarat takaisin. Se on tärkein, se on niinku kaiken A ja O. Tavarat on tallessa. Leveleistä ei niin paljon väliä. Mihinköhän se Herobrine nyt oikein meni? Okei, toi Herobrine maagi on kyllä erittäin vaarallinen vastus. Tota pitää varoa oikeasti aika paljon. Mä en hirveästi halua tapella sitä vastaan nyt kun tajuu, että se on oikeasti aika voimakas. Se niinku pystyy oikeasti niinku monistaa vaan itsensä ja pystyy vaan niinku parilla lyönnillä vaan niinku hakata meidät ihan tuusan nuuskaksi niin sanotusti. Mä en oo tuolla puolella vielä käynyt, joten voitais käydä tuolla puolella tähän väliin. Mä en tiedä, onks tää nyt... Okei, mä en kyllä ota riskiä, mä menin ilmi täältä. Mä en viitti ottaa riskiä, mä menisin tosta omatyköisellä sillalla läpi. Mä en oo ihan varma, onks toi se... Kyllä toi mun mielestä on se alttari, vai onko? On se. Mut miksi se on täällä? Hetkinen. Nyt mä varmaan tiedän, miksi toi Herbro oli niin lähellä täällä ja miksi oli niin voimakas, koska tää alttari on tosi heti vieressä. Okei, nyt mä tuhosin sen alttarin. Mutta auttaako se mitään? Okei, eli tosiaan tuon pystyy mun mielestä aktivoimaan uudestaan tuon Herbranin alttarin, jos me löydettäisiin jostain täältä arkku. Mutta kun... Tuolla on arkku itse asiassa. Käydä katsoa mitä tuolla on. Jos tuolla löytyisi jotain luuttia, vaikka tommonen alttarin liittyvä palanen tai semmonen. Kultaharkko ja kultapanssaria. No, on tää parempi kuin ei mitään, mutta en mä nyt tätä välttämättä ehkä tarvis kumminkaan. Mut joo, otetaan nyt mukaan toi arkku ainakin. Ja katsotaan mitä täältä löytyy täältä muualta. Onko täällä lisää arkkuja jossain? Siellä on viterskeleton. Noin, saatiin se siitä. Okei, tässäkin on... Leipää, kultasaappaat. Onks toi viimeinen Okei, toi on cursed diamond, eli kirjattu timantti, joo. Nyt me löydettiin se. Okei, pystyttiin, let's go. Nyt se on taas aktivoitu toi alttari. Se on se rakentaja. Se on tehnyt tänne taas tommosia vitsiä rakennuksia, tommosia niinkun redstone rakennelmia. Tuppas tänne sieltä senkin spede. Nyt on sun vuoro kuolla. Haha, sinne meni. Se tiputti cursed dustia ja jotain, mitäköhän muuta. Tiputtiko se hiiltä vai mitä se tiputti? Mä oon ihan varma, mutta kumminkin cursed dustia saati ainakin siitä. Okei, eli tosiaan me ei saatu Herobrinea sinne meidän ansaan, mutta okei, miksi täällä on Herobrine? Mitä ihmettä? Herobrine tuli tänne, rikko tämän meidän aidon tästä ja sai turpaan tuolta meidän isolta rautajättiläiseltä tai Iron Golemilta. Mitä ihmettä tässä niinku just tapahtuu? Näittekö te tuon? Mä en tiedä, näkyykö toi ihan kunnolla, kun mä just puhuin siinä samalla, mutta siis tää meidän Iron Golemi tuhosi toi Herobrine ihan kunnolla. Ei vitsi, sieltä tulee taas Herobrine. Come on. Oh my god. Nyt apua. Rautajättiläinen, auta meitä. Golemi, auta meitä. Auta meitä. Mitä sä teet, Golemi? Auta. Noniin, yes, kiitti. Kiitti paljon sulle. Toi on meidän iso apu oikeasti täällä. Auttaa meitä todella paljon tuo rautajätti. Mut hei tosiaan, mun pitää sanoa teille siis, että me ei saatu Herobrinen jumiin tonne meidän ansaita tonne. Mutta, kattokaa ketä siellä on. Siellä on 4 infekteitä tai tartutettua tai niinku tommoista kirottua kyläläistä. 4 kappaletta niitä vaan kattoo tuolla ihan niinku vihasilmissä oikeasti. Loistaa oikein silmät, kun on niin vihasia mulle. Zombiin me ei haluta tänne kyllä, mut meidän tehtävä tosiaan ei oo tappaa näitä kyläläisiä, vaan parantaa nää, koska mulla on tässä 10 pyhää vettä, joten tässä lähtee. Saatiin ne kaikki yhdellä kertaa. Saatiinko? Täydettiin saada itse asiassa. Oho, toi oli aika hyvin itse asiassa. Käydään hakemaan täältä lapio meille. Tosta noin. No nyt ootte vapaita. Tulkaa tänne. Te ootte vapaita. Saatte teidän työpisteet takas kans samalla. Menkää vaan. Onks niitä kaikilla sama työkaluseppä? Miksi ne on kaikki samoja? Okei, toi yksi on aseseppä. Mä en tiedä, miksi ne otti kaikki saman työpisteen, mutta okei. Pystytäänkö hän muuttaa mitenkään Herobrinea takas niinku normaaliksi Steveksi tai Steveksi? Testataan. 1, 2, 3, 4. Ei, se kuoli. Me ei voida tosiaan näkään muuttaa. Herobrine on tosiaan niinku jostain syystä
ihan niinku loputtomasti tai lopullisesti korruptoitunut, eli Herobrine ei voi parantaa mitenkään. Mä en tiedä, että onko jotain tapaa niinku mitä se voisi parantaa, mutta mun mielestä ainakaan ei ole mitään tapaa mitä voisi parantaa Herobrine niinku tosta korruptoitumisesta tai tosta kirouksesta. Eli tosiaan Herobrine tartuttamia eläimiä ja muita voi parantaa, mutta itse Herobrine ei voi parantaa. Se on niinku liian pahasti tai syvästi niinku korruptoitunut. Mutta hei tosiaan, tämä video alkaa nyt olemaan tässä. Kiitos ihan super paljon kaikille teistä, jotka jaksoi katsoa tämän videon ihan loppuun asti. Että on oikeasti kaikki aivan mahtavia. Laittakaa kommentteihin tähän väliin, kumpi on teidän mielestä parempi, viikko vai viikonloppu ja minkä takia. Ja laittakaa myös kommentteihin, mitä te olette tehdä viikonloppuna. Oletteko vaikka pelata pelejä, katsoa videoita. Laittakaa kommentteihin, mitä te olette tehdä viikonloppuna. Mutta hei tosiaan, kiitos ihan super paljon kaikille katsojille ja uusille sekä myös vanhoille tilaajille. Jos sä oot uusi mun kanavalla ja sä katsoit tämän videon ihan loppuun asti, niin viimeistään nytten tilaa mun kanava, koska jos sä katsoit tämän videon ihan loppuun asti, mutta et ole vieläkään tilannut mun kanavaa, niin se meinaa sitä, että sä selvästikin viihdyit mun videon parissa, mutta jostain syystä sä et ole vielä tilannut mua, joten tilaa mun kanava viimeistään nytten ja laita myös tykkäys tälle videolle, auttais mua todella paljon. Kun mä saan täyteen 70 000 tilaajaa, niin mä tuun tekemään teille tunnin mittaisen videon Hege vastaan Herobrinen sarjaa, ja siinä videossa me tullaan tekemään todella paljon haasteita, muun muassa tappelemaan jokaista Herobrinen vastaan samaan aikaan, tappelemaan Ender Dragonia vastaan, Viteria vastaan ja paljon muuta, joten kun mä saan täyteen 70 000 tilaajaa, niin tulee oikeasti aivan mahtava ja ihan massiivisen siisti tunnin mittainen Hege vastaan Herobrinen jakso. Mutta tosiaan, seuraava, eli huomisen videossa, jos on Hege puolesta, morjes!